Erityisen ylpeä olen nuorista, jotka ovat irrottautuneet loputtoman viihdetarjonnan ja materian parissa tekemään työtä, joka olisi kuulunut heidän vanhempiensa sukupolvelle. Kansallismielisen kentän on oltava enemmän kuin joukko aktivisteja ja poliitikkoja tai yhden asian poliittinen liike. Sen on kehityttävä yhteisöksi, joka tarjoaa holistisen mallin suomalaisen yhteiskunnan ongelmien ratkaisemiseen ja parempaa elämää yksilöille. Elämä, jolla voi kokea olevan merkitystä, yhteiskunnassa, jossa jokainen voi löytää paikkansa. Aion puhua naisten roolista kansallismielisellä kentällä ja heidän tulevaisuudestaan yhteiskunnassa. Mutta jokainen naisia koskeva kysymys on myös miesten kysymys, koska puhuessasi naisista yhteiskunnassa puhut myös naisista miesten elämissä. And since I'm also the only female speaker here, I thought that maybe I should try to bring some like a softer woman's touch to the topics. And the title of my speech is Home is where the heart is. And often when I have taken part in these nationalist seminars and discussions, I noticed that we tend to get ahead of ourselves, that we talk about grand political plans. We even start arguing amongst each other about the details of some nationalist utopia, that when we have the nationalist state, should it be economically right-wing or left-wing? And we can actually end up in huge arguments about these sort of things, but we are not there yet, especially in Western and Northern European countries. And the first things we need to do to even come close to having the nationalist state, we need to first rise the fighting spirit in people, to get people activated and interested in politics and get them to fight for what's theirs. And after that, build a community. Ja suomalaiset on selvinneet läpi vaikka minkälaisista koettelemuksista. On ollut nämä sortokaudet, on ollut nälkävuodet, on ollut iso viha, jonka aikaisia hirveyksiä ei oikein kehtaa tällainen yleisötilaisuudessa edes alkaa kuvaamaan. Että se oli järkyttävä kansanmurha, joka suomalaiset kohtas ison vihan aikana. Ja kun 1800-luvulla kansallisaate alkoi nousta, se alkoi nousta laajemmin myöskin Suomessa. Koska Suomessa oli nähty se hyvinkin pitkästi, että minkälaista on elää vähemmistönä muukalaisten armoilla. Että se ei ole kiva paikka olla. Se ei ole kivaa elää kansana, kun joku vieras kansa päättää sun elämästä. Ja kohtelee sua alempiarvoisena kansana omansa nähden. Niin suomalaiset päätti, että me halutaan meidän oma kansallisvaltio. Ikioma maa suomalaisille, jossa suomalaiset voi itse hallita itseään, päättää omasta kohtalostaan, tehdä omat päätöksensä ilman, että Venäjä tai Ruotsi tai kukaan muu meille sanelee yhtään mitään. Että kansallinen koti suomalaisille. Vähän erilaisissa maisemissa, kuten varmaan huomaatte, niin tässä näkyy pohjois-savolaista järvimaisemaa taustalla. En ihan tarkalleen kerro, että missä me ollaan.